Tänään käydä läpi vähän näitä mun yhteydenpitovälineitä, mitä täällä veneessä on. Että täältä löytyy tosiaan katkaisijapaneelta Flint Broadband, joka tilalle tuli tuo Iridium Certus ja Iridiumi, joka on sitten kiinteä kännykkä, satelliittipuhelin SAT-C, joka meillä on pakollisena yhteydenpitovälineenä. Tämä on tämmöinen hyvin yksinkertainen pelkistetty standalone-laite, joka lähettää signaalia, jonka kanssa pystyy sitten, jos on tietokone ja tietokoneohjelmisto, niin auttavasti tekstiviestityyppisesti kommunikoimaan kilpailuorganisaation kanssa. Mutta lähinnä tämä SAT-C toimii trackerina, joka huolehtii sitten meidän paikkatiedosta tuonne organisaatiolle ja tietenkin myös hätälähettimenä. Sitten tuolla perinteiset VHF, tietenkin AIS, jolla näkyy muut alukset, ja me näytään sitten muiden alusten tutkalla ja karttaplotterilla. Ja tuossa mulla Squidin sääreititysohjelmisto, vanhempi versio tässä toisella ruudulla, joka on hiukan yksinkertaisempi, ehkä jossain kohtaa kätevämpi käyttää. Karttaplotteri ja tuolla sitten on vähän huonosti näkyy, mutta Squidin uusin versio reititysohjelmisto. Siellä tuuli ennusteet pyörii ja samoin mun veneen suoritusarvot on siellä. Ja sitten Arnan reititysohjelmisto, joka nyt tällä hetkellä näyttää kartta kuvaa tästä meidän Lauttasaaren kotisataman lähialueesta. Tuolla seinällä on sitten Iridium kännykkä ja Certus-järjestelmän luuri, aika yksinkertainen laite. Siitä pystyy soittamaan melkein niin kotaa puhelimella. Ja varalaitteena tietenkin meillä on tärkeänä osana, vielä pakollisena osana, niin Iridium kännykkä, joka on tuolla hätäväline laatikossa, joka tarvittaessa sitten voidaan ottaa mukaan, jos on niin paha tilanne, että joutuu pelastuslauttaan. Tämä hätäväline laatikko löytyy tuolta, tuo keltainen korkki. Eli tämä Iridium kännykkä on siellä vesitiivissä pussissa, ja siellä on myös vara-akku tälle, että riittää sitten puheaikaa. Jos joutuu jonnekin lähtemään täältä veneestä esimerkiksi pelastuslauttaan, niin pystyy vielä kommunikoimaan kilpailuorganisaation ja avustavien tahojen kanssa. Tietenkin siellä on myös tuolla purkissa satelliittihätälähetin epirippi, ja sitten meillä on tietysti pelastusliivissä omat satelliittihätälähettimet, henkilökohtaiset lähettimet, jotka nyt on tämän näköisiä laitteita. Ne on tosi vähän pienempiä tänä päivänä. Ja sitten täällä on toinen veden oma satelliittihätälähetin, joka on tässä ulkoaukon vieressä käden ulottuvilla, niin että jos oikein kiire tulee, niin tuosta ainakin saa ulkoilta sisään käden työntämällä, niin saa hätälähettimen mukaan sen ja käynnistettyä sen. Ja sitten mulla on vielä varalaitteena niin ISAT-phone, eli Inmarsat satelliittijärjestelmän kännykkä täällä, että yhteydenpitovälineitä kyllä riittää, ja siitä ei jää kiinni, etteikö yhteys ulkomaailmaan täältä toimisi.